Huomenta. Tein sitten päätöksen, että lopetan tältä erää kahteen yöhön tämän ravustuksen. Mä luulen, että siellä muutama rapu on tänäänkin ja kiva katsoa se uusi paikka siellä Isoselän reunalla, mutta mulla on ihan tarpeeksi nyt kahteen keittoon ja mä ajattelin tänään hellepäivän kunniaksi vähän kokkailla rapulientä, tehdä sellaisen puolivalmisteen, että sitten saa tehtyä rapukeiton helposti. Mä oon huomannut sen, että jos tekee sen keiton kokonaan valmiiksi ja pakastaa sitten, niin se ei ole sen väärtti. Että tällaisilla mennään nyt ravustamaan. Hellepäivä saattaa olla täällä Etelä-Karjalassa kesän lämpimin päivä mahdollisesti. Ainakin näin ennustetaan. Kyllä tässä melkoisen lämmin, jos ei jo ihan kuuma tuuli käy näin aamutuimaa. Mutta nyt lähdetään nostamaan mertoja. Ensimmäinen jata tuli nostettua. Se on mulla tässä veneessä. Otin syötit pois ja ne on valmiina seuraavaan käyttöön. Yllättävän hyvin tuli. Eilen tuli tästä 2 per, tai oikeastaan kaikista tuli 2 per merta. Nyt tässä 7 merrassa oli vähän yli 3 per merta, eli tuli 25 rapua. Ja nämä ravut on vähän isompia. Onhan siellä pieniäkin, mutta isompia kuitenkin noin keskimäärin kuin eilen. Nyt on jännä sitten mennä katsoa tähän saaren taakse tuonne seläpuolelle, että onko siellä yhtään mitään. Palataan asiaan. Täytyy kysyä tässä saaren herralta, että mitä mieltä se on tämän vuoden ravustuksesta. No mitäs? Reilu 200 rapua on pyydettynä ja pääosin pieniä ja kaikki otetaan ylös. Ja näyttää, että tästä 0,5 kilometriä tuonne Liittoluotoon päin, Liittoluodon kupeesta, niin sieltä on tullut aika runsaasti. Ensimmäisessä 9 merassa oli 77 rapua sieltä. Mulla oli tässä meidän silmien edessä näkyy tämä saari, joka rajaa tätä selkää. Hieno kivikkipohja, ei ollut kuin yksi. No se siitä, se voi olla mun ammattitaidottomuutta ja varmasti onkin, mutta se mua ihmetyttää nyt ainakin, että tänä vuonna on keskimäärin huomattavasti pienempää kuin ollut viime vuosina. Joo. Onko sulla sama huomio? No joo, muutama iso tuossa on, muutama mörkö, mutta pääasiassa on aika pientä. Mutta varmaan se kanta vaihtelee. Ja jos on nyt pyydetty isoja pois aikaisempina vuosina, niin ja pyydetään joka vuosi aika intensiivisesti, niin nehän jää sitten aika pieneksi. Mähän taisin jossain filmissä mainita, että tämä on siitä erikoinen järvi, että täällä voi ympäri vuoden ravustaa, mutta kysytään nyt se pakollinen kysymys sultakin, sehän on mielipide, koska siitä ei kai tutkimustietoa ihan hirveästi, että syökö tämä täplärapu nieriän mätiä? Mikä sun käsitys on? No siitähän on ainakin järvilohella tutkimuksia, että syö, mutta se hyvä kysymys on se, että silloin kun nieriä kutee, niin onko täplärapu silloin enää rannoilla? Että nämä rapututkijat sanoo, että silloin vesien kylmetessä rapu painuu tuonne syvempiin kerroksiin. Joo, näinhän se tekee. Sulla on kerroit, että sä meinaat vähän kokeilla vielä syvemmältä, että tuleeko mitään, mutta mun osalta tää sessio loppuu nyt 2 yöhön ja sitten vähän myöhemmin elokuussa vedän toisen. Mä lähden tekemään rapukeittolientä. Mutta sulla jatkuu vielä ravustus vai? Mulla jatkuu ravustus, joo. Ja mulla on nyt tuossa vähän syvemmässä, jossain 11 metrissä on yksi vekekatiska. Ja niitä rapuja on vekekatiskalla aika hyvin saanut pyydettyä. Niin katsotaan, että tulisiko sieltä sitten
Niin, mutta koira avustan sitten merroilla kuitenkin, koitan viedä tuonne 4-15 metriin. Niin sitä en ole tehnyt, mulla on liian lyhyet narut, mutta mä jatkan vähän naruja. Niin mä raportoin siitä sitten sulle. No, mä kyllä kyselenkin, mutta palataan kupille. No niin, hyvä. Joo, kiitos. Moi. Moi. Miltä se kuolimon rapukeitto maistuu? Tosi hyvältä. Ihan ihana. Se on tommonen sahrami, fenkkooli, valkoviini. Siinä on aika montaa sorttia maustetta, mutta kyllä sen rapukeitoksi tuntuu. Tämä on ihan mahtavaa.